Jesse Place Games kommentoi: "Hieno Avatar kuva. Mistä sait sen vai teitkö?" Juha-Pekka Santala kommentoi: "Halu aisi itte ki omistaa tollasen." Nils-poika kommentoi: "Pelaa Five Nights Verdue." Sidney Crosby kommentoi: "Oot hyvä äijä." Tuisku Kahra kommentoi: 100 000 tilaajaa reaktio, videossa on 10 000, likee miten. Anni Seppänen kommentoi: "Näin sun kaksois olennon sii Linjärven apsil tänään." Kaksoispiste, lainausmerkki, D. Hedinomies kommentoi: "Joo, niitä tulee joka viikko!" Luukas Pudas kommentoi: "Hyvä, hyvä oot, paras tuettua." Miko Savelainen kommentoi: "En tykää häkereistä, mut hyvä Vibeo, voitko pelata munkaa, oot niin hyvä." Niko Kojola kommentoi: "Miten pääsee pelaamaan Skywarsia?" Nudu Mangusti vastaa: Skywars kirjoitetaan yhteen.